mikä sai aikanaan 26-vuotiaan Erno Pikkaraisen hyppäämään Jokipoikien A-junnojen päävalmentajaksi? Tavallaan kun peliura loppui, niin sitten kysyttiin junnuihin mukaan ja jollakin tavalla se vaan tuntui oikealta silloin ja se lähti niin kuin viemään mukana. Et tavallaan sitten tuli hyviä fiiliksiä ja tuntui, että pystyy auttaa pelaajia, niin se vei mukana. No, sitten kuvailu valmentamista jopa addiktioksi. Mikä siinä on parasta ja mikä kenties vaikeinta? No kyllä varmaan ne tunnetilat. Tässä saa kuitenkin aika turvallisessa raamissa kokea ääripään tunteita. Niin varmasti se on semmoinen asia, mikä eniten addiktoi. Ja tietenkin sitten niin se pelitapahtuma itsessään ja tuo haalarityö, harjoitusten vetäminen ja pelaajien kanssa toimiminen, niin kyllä se on semmoinen kokonaisvaltainen juttu. Että sitä lätkäelämää kun on elänyt pienestä asti, niin se tavallaan muutti vähän muotoonsa ja sitten löytyi taas niin kuin uusi juttu tässä. Olet aikanaan Jukureissa, Tepsissä ja nyt IFK:ssa välillä joutunut vastaamaan vaikeisiinkin kysymyksiin. Mitkä ovat ehkä olleet urasi kovimmat opinpaikat? No kyllä varmaan Mikkelistä ehkä kun potkut tuli silloin, niin tietysti siinä on yksi semmoinen asia, että siinä oli itse tutkistun paikka ja tavallaan siinä oli sitä tyhjiöä ja aikaa ja silloin tietenkin se kaipuu niin takaisin lajin pariin niin oli aika kova, että kyllä varmaan siinä on se yksittäinen isoin. No miten kuvailisit tänä päivänä, millainen mies ja valmentaja on IFK:n uusi pääkohta? No tietysti kokemusta on nyt tullut kuitenkin näiden vuosien aikana, että tässä on kohta 20 vuotta valmennettu ja eri tasoilla ja eri rooleissa. Ja kyllähän kokemus tuo perspektiiviä ja tietenkin elämän kokemus on tärkeä asia oikeastaan valmentajille, että tietyllä tavalla kun se ihmisyys, ikä ja kaikki tapahtumat muokkaa ihmisyyttä ja siinä kasvaa ja oppii, niin varmasti on tullut semmoista rauhallisuutta ja määrätietoisuutta ja kärsivällisyyttä ja silti ei kuitenkaan ole menettänyt sitä tunteen paloa, ja mikä on kuitenkin kaiken pohja ja tärkeä asia tässä ja sitä pystyy tartuttaa ja auttaa pelaajiakin siinä, niin se varmasti on siellä pohjalla, mutta se varmasti kohdentuu paremmin ja on tietyllä tavalla niin kuin tämmöinen iän tuoma seisteisyys myös siinä mukana. No, millaiset pelilliset ajatukset, arvot ovat niin kuin sinulle tärkeitä ja omassa pelissä ykkösjuttuja? No, tietenkin jääkiekko voi pelata molemmalla tavalla ja semmoista oikeaa ja väärää ei sillä tavalla ole olemassa, että sulla pitää olla oma tapa ja sitten siihen pitää saada sitoutettua ihmiset ympärillä ja sitten sitä pitää toteuttaa kärsivällisesti. Että kyllähän niin kuin IFK:ssa pyritään pelaamaan aggressiivista, aktiivista jääkiekkoa, mutta kuitenkin se peli on siellä pohjalla. Että tunne pitää saada pintaan, mutta tavallaan se peli tuottaa sen tunteen ja myös taas sitten toisinpäin. Me pyritään pelaamaan tiiviillä viisikolla kahteen suuntaan ja tavallaan reagoimaan aina muuttuvan tilanteen mukaan. Mikä on mielestäsi kenties voittavan pelin tärkeimmät yksittäiset elementit, jos taustottaa vaikka sen verran, että Mestiksessä oli runkosarjassa voittoprosentti kahdessa viimeisessä erässä yli 60 selkeästi ja pudotuspeleissä myös 80 pinnassa? Kyllähän se semmoinen, kun kevästä lähdetään rakentamaan, niin tavallaan ne voittavat arvot, ja mitkä sitten tietenkin viime kädessä pitää näkyä pelissä, mutta ne tulee myös ihan tuolta kentän ulkopuolelta. Että määrätty kurialaisuus ja määrätyt toimintatavat, mistä sitten tulee tämmöinen kulttuuritapa toimia. Ja koko ajan sen matkan varrella pyritään niin kuin kasvattaa sitä luottamusta. Ja silloin kun playoffit alkaa, niin se luottamus pitää olla korkeimmilla. Ja kyllähän voittavassa joukkueessa niin ne voittavat arvot, pienet voittavat teot, epäitsekkäät teot tuolla kentällä, niin sitten viime kädessä on ne, mitkä kantaa. Ja ne kun on kunnossa, niin sitä peliä on sitten helpompi pelata ja siinä on se turvallisuuden tunne. Kaveriin voi luottaa ja se lisää sitä luottamusta. Aikanaan Jukurien jälkeen opiskelit Saksaa, kun olit pelin ulkopuolella. Onko haaveita, tavoitteita joskus valmentaa myös Suomen ulkopuolella? No ei se missään nimessä pois sulle tuo, että kyllä varmasti jonain päivänä, mutta tietenkin tässä pitää elää päivä kerrallaan ja siinä oli semmoinen väli, missä pystyi vähän niin kuin kehittämään mullakin osa-alueella itteensä ja tietenkin aina niin kuin tulevaisuutta ajattelee
jossain määrin, mutta tämä maailma on kuitenkin semmoinen ja ennen kaikkea jääkiekko maailma, mikä tässä niin kuin viime aikoinakin on osoittanut, että tässä ei liian pitkälle kannata suunnitella asioita, vaan elää hetki ja päivä kerrallaan ja tehdä siinä parhaansa ja sitten ne hyvät asiat yleensä tulee niiden kautta. Nyt tosiaan hyvä ystäväsi paikalle hyppäsit IFK:n päävalmentajaksi. Suomalainen suurseura-instituutio tietyllä tavalla. Ehkä ei ihan niin paljon menestystä ole tullut isossa kuvassa kuin kenties resurssit antaisi ymmärtää vuosien saatossa. Minkälaisia ajatuksia tämä mahdollisuus ja kenties paine, joka varmaan IFK:ssa on kenties kovin Suomen seuroista, niin sinussa nyt herättää? No tietenkin perustyöhän on ihan sama kuin missä muualla tahansa. Sitten on kysymys siitä, että osaa laittaa asiat perspektiiviin. Ja kuitenkin tämä jääkiekko ja urheilu, niin tämä pitää olla elämässä mahdollisuus. Ja tästä ei silti saa tehdä, vaikka ollaan täällä, niin liian vakavaa. Että ne perusarvot pitää olla ja ne tärkeät asiat muualla. Ja sitten tähän leikkiin voi hypätä täysillä. Ja sitten tietenkin pitää muistaa se, että eihän tässä ole yksi, että tässä on hyviä ihmisiä ympärillä. Ja se iso asia oikeastaan on, että niin kuin johtajuudessa yleensäkin, että on rohkeus pyytää myös apua ja myös saada niin kuin ihmiset ympärillä niin syttymään liekkeihin ja saamaan heistä parhaat puolet esille. Että ei tässä olla yksin missään nimessä.